Morjesta ihmiset. Mä seison tällä hetkellä Siikanevan suon reunassa täällä Pirkanmaalla ja mä oon lähdössä vuorokauden mittaiselle hiihtoretkelle tonne suolle. Tämä suoalue on 6 kilometriä reunasta reunaan ja siellä keskellä puolivälissä on semmonen Jaarikanmaan laavupaikka, mihin mä oon menossa tänään. Mä laitan riippumaton johonkin siihen laavun läheisyyteen, leiriydyn siihen ja sit siinä on tulentekomahdollisuus ja näin, niin siinä on hyvä viettää pitkää ja pimeätä keskitalven iltaa ja yötä. Huomenna mä oon menossa sitten käymään semmoisella vanhalla lentoonnettomuuspaikalla. 85 vuotta sitten tammikuussa 1940 Suomen ilmavoimien pommikone putosi tälle suolle. Siitä koneesta ei ole paljon mitään jäljellä, mutta sieltä suosta pilkistää kyllä sen verran peltiä, että se onnettomuuspaikka on kyllä löydettävissä ja mä oon menossa käymään siellä. Joo, luvassa on tämmöistä pienimuotoista seikkailua Suomen luonnossa. Tervetuloa mukaan reissuun. Hiihtokelit vaikuttaisi oikeinkin hyvältä, että täällä on nyt siis tämmöinen niin kuin suojalumesta jäätynyt kova hanki täällä suolla ja sen päällä on vaan niin kuin vähäsen irtolunta, tommonen joku 5 senttiä irtonaista pakkaslunta, että tosi hyvä hiihtää sen perusteella, mitä nyt vähän tässä liikahdin liikkeelle suksilla. Luntakin pyryttää ja se on aika osuvaa, koska se lentokone silloin 85 vuotta sitten, niin se putosi nimenomaan lumimyrskyssä ja mahdollisesti siitä myrskystä johtuen mä näin tässä kohtaa varpuspöllön joskus yhdellä aikaisemmalla reissulla ja nyt vaistomaisesti pysähdyin tähän katsomaan, että näkyykö pöllöä, mutta ei näy. Joo, mulla on karskit nyt suksina tällä reissulla, että nämä on tämmöiset vähän lyhyemmät ja leveämmät metsäsukset. Näissä on niin kuin 2 metriä kertaa 10 senttiä noin mitat ja on kyllä tosi hyvät sukset. Mä tykkään näistä tosi paljon, että ne menee autoon ihan heittämällä sisälle, kun sitä pituutta ei ole sen enempää. Ja siis toi leveys kumminkin kompensoi aika hyvin niin kuin kantavuutta sitten vähän lyhyemmillä suksilla. Ja näissä on reilusti jalkavuutta, nämä on aika liukkaat ja menevät sukset, niin mukava hiihtää. Mulla on reppu nyt tällä reissulla, kun nuo kilometrit jää aika vähäiseksi ja 1 yön reissu vaan, niin mulla ei ole nyt ahkiota tällä kertaa. Näissä suksissa on ilmastointiteippiä, kun näiden edellinen omistaja kiinnitti hätäratkaisuna pitokarvat vaellusreissulla niin kuin ilmastointiteipillä suksiin. Ja mä en ole ottanut niitä pois, kun mä oon ajatellut, että sieltä paljastuu vaan se inhottava sitkeä liima. Suksien alapinnassahan sitä teippiä ei toki enää ole, vaan tuossa päällä. Joo, edellinen omistaja ei tykännyt näistä yhtään ja sain ilmatteeksi nämä sukset, että hyvä diili. Kesäreitin pitkospuut. Nyt on kesään vielä vähän matkaa, mutta päivä on tänään jo 36 minuuttia pidempi kuin talvipäivän seisauksena, että kyllä se siitä. Tosi hienoja monet noista kangasmaista, noista metsäsaarekkeista, mitä suosta nousee. Niissä on hienoja käppyrämäntyjä ja harmaita keloja ja usein niissä on ihan koskemattoman näköinen jäkälämatto, mitä ei nykypäivänä kovin monessa paikassa näe. Eikä tietysti nytkään näe muuta kuin vähän lumen alta.
Hyvin on suonsilmät jäässä. Vettä en ole nähnyt niinku yhtään missään, mutta tommosia lumettomia jääkohtia toki, että ne on ollut sulia vielä varmaan vähän aikaa sitten. Sulapaikat erottuisi hyvin, kun lumessa on monttu ja siellä on vettä pohjalla, niin se erottuu kyllä kauas, ettei tässä mitään hätää, ihan turvallista täällä on. Kulkee näin, ei tule mutakylpyä sitten, mutta tietysti jos sattuisi tulemaan tänne ihan just sitten, kun ne suonsilmät on niinku jäätynyt vaan ihan pinnasta, niin voisi olla hankalaa kyllä. Pitäisi vaan sauvoilla kokeilla sitä kestävyyttä aina eteenpäin. Jahas, tässä saaressa onkin ollut kunnon kulo jossain vaiheessa. Kuusi on kuollut pystyyn, mutta viereinen koivu on selvinnyt hengissä kulosta. Aika jännä. No siellä näkyy Jaarikan maa. Ja laavupaikka on tuolla niin kuin eteläkärjessä, vähän niin kuin ns. Kulman takana tästä katsottuna. No nyt vasta löytyy ensimmäinen auki oleva suonsilmä. Siinä on pohjavesi lähellä, lämmin vesi, ei pääse jäätymään helposti. Joo, nyt mä alan olla laavun lähellä. Sieltä tulee pitkospuureitti suolta. Ei ole nyt mitään jälkiä. Yllättävän sitkeästi jotkut kulkee talvellakin niin kuin jalkapatikassa täällä, mutta nyt ei ole kukaan mennyt hetkeen. Toki ymmärrettävää tietysti, että suksetkin on jonkunmoinen sijoitus niin kuin rahallisesti. Ja jos tietää, ettei niille ole käyttöä kuin kerran vuodessa, niin ehkä sitten mieluummin vaan rämpii sen jalkapatikan lumessa. Näin. Nyt on laavulle päästy. Tämä Jaarikanmaa nousee jonkun verrankin tuolta suon pinnasta niin kuin ylöspäin. Ja tästä laavun edestäkin on tosi komea maisema tonne avosuolle päin. Yhdet jalanjäljet on tässä ja yhdet liukulumikenkien jäljet tuli tänne, niin ne on varmaan saman ihmisen jäljet, että ei ole kauheasti käyty täällä nyt talviaikaan. Kesällähän tää on ihan semmoinen niin kuin täällä kuhisee suorastaan ihmisiä. Voisi hetken vaan istua ja ihmetellä tässä ja laittaa sitten bensakeittimen tulille ja keittää kahvit. Täytyy käydä katsomassa myös, että onko polttopuuta. Se ei ole mikään itsestäänselvyys. Toivottavasti olisi.
Hyvä, on puuta. Hyvä olla täällä. Niin on kaunista kuin postikortin kuvassa ja pakkasta on sopivasti joku semmoinen 6-7 astetta varmaan. Mä en tarkalleen tiedä, mutta veikkaan semmoista. Sitä luokkaa kumminkin ja puissa on lunta ja tuommoista kuuraa, niin tekee todella kauniin talvimaiseman kyllä ja aivan on rauhallista. Lunta ei ole kyllä paljoa. Pirkanmaallahan oli tuossa niin parhaimmillaan 42 senttiä lunta, kun tähän osui joku semmoinen kunnon lumimyräkkä tälle korkeudelle, mutta se kesti niin kuin tyyliin 2 päivää. Sitten meni nopeasti taas plussalle ja tuli vuosisadan loskakelit ja niin kuin, se oli aika hurjaa kyllä. Se niin kuin lumimäärä romahti sitten taas ihan hetkessä samalla lailla kuin oli tullutkin. Ja tässä on tietysti se hyvä puoli, että nythän niin kuin jäät pääsee vahvistumaan hyvin, kun lumipeite on ohut. Katsotaan, lähtisikö tämmöiset vähän isommat palikat tosta palamaan. Tämmöiset paksummat puut joskus lähtee kyllä ihan hyvin, jos ne on niinku pystyssä. Niin liekki tykkää siitä. Joo, ei se syttynyt ihan niin tyylikkäästi kuin mitä mä ajattelin, että aika paljon on tuommoista pienempää puuta pitänyt polttaa tuossa pölkkyjen päällä, mutta kyllä se lopulta kuitenkin syttyi siitä. Hyvä. Nyt on jonkunmoiset tulet tuossa pöhisemässä ja vähän lämmittämässä ja alkaa olla nälkä, niin pitää tehdä ruokaa. Mulla on tässä kauriin paahtopaisti jäisenä. Mä vuolen tästä puukolla vaan ohuita lastuja ja paistan ne pannulla niin kuin semmoisen käristyksen teen siitä ja sitten perunoita sen kanssa ja suolaa ja pippuria vaan lihanmausteeksi, ei siinä sen ihmeempää. Tietysti sitä voita tulee sitten paistamiseen. Ja sitten tätä lihaa täältä.
Niin, tuleehan tuohon käristykseen siis valkosipulia, meinas ihan unohtua. Muutama kynsi. Tämmönen. Eiköhän näillä taas nälkä siirry hetkeksi eteenpäin. Kyllä toimii. Lumipyrykin loppu ja selkeni aika paljonkin tää ilma täällä. Nyt taas näkee tonne suolle vähän sen, kun ilma on kirkkaampi. Se olisi seuraavaksi sitten majoitteen laittaminen, että pääsee joskus nukkumaankin. Huomenta. Uusi päivä on valjennut. Mä heräsin tuossa suunnilleen 3 varttia ennen sarastusta tai jotakin sitä luokkaa. Ja laitoin pienet tulet, keitin kahvia, tein pari aamupalaleipää ja nyt on mukava vaan istua tässä ja katsella maisemaa. Kauhean pitkäksi aikaa en kuitenkaan aio jäädä istuskelemaan, että mä syön tässä aamupalan vaan ja pakkaan kamppeet ja lähden sitten hiihtämään sinne lentokoneen putoamispaikalle. Nyt on tammikuu 2025 ja maassa on rauha ja täällä suollakin on ihan rauhallista, mutta tammikuun 28. päivä vuonna 1940 Suomi kävi talvisotaa. Ja täällä suolla tapahtui semmoinen juttu, että suomalaisten pommikone Bristol Blenheim malliltaan putosi kovaa vauhtia tonne suohon ja tunkeutui jäisen suonpinnan läpi lähes kokonaan sinne suohon ilmeisesti, mutta osa siitä jäi näkyviin ja se näkyviin jäänyt osa vielä sitten syttyi palamaan, eli se kone tuhoutui täysin ja pilotti ja 2 mekaanikkoa sai surmansa siinä onnettomuudessa ja se ei siis pudonnut sotatoimien takia, vaan sitä konetta oltiin siirtämässä kentältä toiselle. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin se lähtöpaikka oli Tampere ja määränpää oli Tikkakoski. Ja siellä se joutui kääntymään takas Tikkakoskelta ja sitten sillä paluumatkalla se putosi tänne. Ja sitä syytä ei niin tiedetä, eikä siinä tiettävästi ollut mitään vikaa siinä koneessa kuitenkaan ja näin, että olisiko se säätila sitten vaikuttanut jotenkin siihen, mutta se putosi siis vielä niin kuin jyrkässä kulmassa ja kovaa vauhtia tonne suohon, että ei ollut mikään semmoinen niin kuin pakkolaskun yritys tai tämmöinen ilmeisesti sitten kyseessä siinä ja näin. No tässä lähellä on armeijan varikko ja sotien aikaan siellä oli vielä lentokenttä, nykyään ei ole, mutta et liittyisikö se sitten jotenkin siihen, että yrittikö ne jotenkin sitten hätäpäissään laskeutua sinne tai jotakin. Sitä en tiedä, eikä varmaan tiedä kukaan muukaan, mutta tuosta on ylipäätään aika niin kuin tipoittain mitään tietoa
saatavissa tuosta tapauksesta, mutta sillä siinä kumminkin niin kuin karkeasti ottaen kävi. Siitä koneesta on osia vielä nähtävissä tuolla suolla, niin käydään katsomassa. Hei hei Jaarikanmaan Laavu, kiitoksia yöpaikasta ja etenkin nuotiosta. Reppu saa jäädä tohon odottamaan ja suunta tuonne päin. Hyvä saada kunnolla liikettä ja lämpöä aikaiseksi. Vaikka ei mulla varsinaisesti kylmä ollut missään vaiheessa tossa, mutta se on kumminkin toi talvikeleillä paikallaan oleminen semmoista, että kyllä ne jalat vaan jäähtyy tosi helposti ja kädet ja näin. Tulee tosi hyvä fiilis sit kun se lämpö kunnolla lähtee niinku lihaksista leviämään, pääsee liikkeelle. Ja tosi kevyesti kulkee nyt tää hiihto, kun ei ole reppu selässä. Se repun paino niinku linttaa suksia maata vasten ja vie sitä jalkavuutta pois. Niin nyt kun on pelkästään oma paino suksien päällä, niin kulkee paljon liukkaammin. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin täällä ei ihan kauheasti ole nähtävää, mutta jos tietää tarinan, niin nämä vähäiset osat, mitä siitä koneesta tässä on jäljellä, niin on kyllä aika puhuttelevia täällä suolla liikkuessa. Näissä on hyvä muistaa myös, että tämäkin on hautapaikka niin kuin 3 ihmiselle, että semmoinen tietynlainen arvokkuus on hyvä niin kuin säilyttää tämmöisillä paikoilla. Miettikää, jos olisi sattunut olemaan liikkeellä täällä suolla sen tapahtuman aikaan ja olisi nähnyt sen. Joku vanha isäntä olisi hyvinkin saattanut hiihdellä täällä suolla haulikko selässä jotain lintuja etsimässä. Ja sitten pilvien läpi tulee kauhealla ulinalla lentokone suoraan maahan ja törmää tänne ja syttyy palamaan. Siinä olisi tarina kerrottavaksi. No niin pojat, kiitos palvelusta Suomen kansan hyväksi ja kevyet mullat. Kyllä kummasti vaan tulee nälkä hiihdellessä, vaikka ei ole mikään kummonen toi lumen syvyys edessä, että voisi olla paljon väsyttävämpikin toi lumihanki kyllä. Onneksi mulla on pari leipää valmiina tässä ja 1 syömätön kananmuna aamulta, niin saa vähän evästä tässä välissä. Mutta mulla on tässä nyt enää paluumatka tonne suon toiselle reunalle ja tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!